saa, että päästä huomenna laittamaan niitä. Eli nyt olisi kyseessä semmoinen joku Disney-kuvaelma. En muista mikä Disney-juttu se oli, mutta kumminkin joku semmoinen koululaisesitys. Se mennään kuvaamaan, nauhoittamaan, tallentamaan ja niin poispäin. Ja huomenna mennään laittamaan vermeitä ja varmaan generaalitkin olisi siinä samalla. Ja ollaan selvä teknisinä tukena ja kaikkea mitä vaan vastaan tulee. Laitetaan niin sanotusti paikka esitys kuntoon ja ei muuta kuin sitten yleisöä vaille valmiiksi. Nyt kamat kuntoon ja sitten huomenna kisa paikalle ja joo, jatketaan sieltä sitten. Salissa ollaan taas ja olisin valittu sähköä, eli siitä se enempää. Romut jätetään siihen ja siinä on ehkä taas se toimipiste jossain tossa, mutta tällä kertaa esitys tapahtuisi tuolla. Eli tuo lava lasketaan alas ja siihen ruvetaan sitten kasaamaan kaiken näköistä rompetta. Täräytetään lavaa ensin alas. Siinä joku teräytti vielä hyvän aamualoitusbiisin, en tiedä kuka, sillä ei ole mitään väliä. Nyt ollaan lavalla. Esityslava on valmis. Pallot näkee. Joo, täällä ne sitten esiintyy ja hoilaa ja mitä sitten ikinä tekevätkään, mutta seuraavaksi kahvi. Lähdetään katsoa kuka soitti nuo hienon biisin. Työ ette sitä läkahtu, vaan minä lähden. Joo, kahvitauko ja sitten aletaan hommi. Esityspäivä. Kaikki alkaa olla kunnossa. Kameramiehestä nyt ei ole ihan niin varmuutta, mutta sillä ei ole mitään väliä. Vähän yöaikana repsahtanut
koristeet, ei tarvii muuta kuin laittoa vähän lisää. Noin. Joo, eli mennään nyt taas tänne lavalle, kun on kaikki laitettu. Täällä on rekvisiittaa. Noin. Eli kyseessä on siis Disney-klassikkokappaleita, mitä lauluskellaan sitten täällä ylällä. Sitten kansa katsoo tuolta. Aluksi on päiväesitys oppilaille. Sitten on illalla vielä toinen esitys muulle kansalle sitten. Saa tulla kuka tahtoopi. Turha taas mainostaa tätä videoa, kun turha taas mainostaa tässä videossa, kun se on myöhäistä, mutta kumminkin. Mut joo, Disney-klassikoita lauleskellaan ja niin poispäin. Ja en tiedä, mitä YouTube tykkää siitä, jos mitä laittaa tänne, mutta katsotaan. Eka siinä. Kaikki on valmista. 9:00 varmaan tulee rekvisiittaosasto ja korjailee rekvisiitat kuntoon. Ja sitten se on taas perinteisesti kahviaika ja jatketaan siitä. Ensimmäinen esitys olisi ohite.
Ja eka veto meni täydellisesti. Mutta erikseen julkaisena tulee nuo esitykset, niin niitä saa sitten katella tällä kanavalla. Sitä ei tarvi murehtia. Mut joo, sitten olisi taukovuorossa, eli kuuelta olisi seuraava esitys. Syyvään vähän tuossa ja editoidaan entisiä alta pois ja ei muuta kuin uusien kimppu.
romuttuutu takaisin ja bileet biletetty ja laulut laulettu ja niin poispäin, niin ei muuta kuin editoimaan valmista pätkää ja jatketaan seuraavalla videolla.